Viime videolla käytiin läpi Puikin suoran kahdeksikon sylinterikantta. Siinä oli esimerkkinä 49 mallin 320 kuutiotuumaisen moottorin kansi, jota oli sitten lähdetty virittämään. Ja se video taisi loppua siihen, että kun mä kerroin, että tapasin sitten Janne Kollanoksen FT Machine Shopista, joka kertoi, että hän on perehtynyt valutekniikkaan toimiessaan teknisessä korkeakoulussa. Ja hän tietää, että Mäntsälässä erikoisvalu Halmela osaa valaa sylinterikannen. Hän on tehnyt BMWn M-sarjan moottoriin sylinterikannen valamalla siellä. Ja silloin mullahan syttyi tietenkin lamppu, että hei, mehän voitaisiin ehkä suunnitella tietenkin ensin ja sitten valaa sylinterikansi tai vaikka useampia tuommoiseen suoraan kahdeksikkoon. No se asia jäi vähän niin kuin ilmaan leijumaan. Janne totesi, että no onhan se mahdollista, mutta onhan siinä ihan valtava työmäärä. Mutta se idea jäi hautumaan ja siinä sitten sovittiin, että mä vähän laadin speksejä, että mitä ollaan oikein tekemässä, mitä halutaan. Ja mä sitten otin mittoja tuosta kannesta ja Jannella sattui olemaan sitten semmoinen LS1-moottorin tyhjä alumiinikansi, eli 5,7 litrasen. Mä sitten sitä vähän mittailin ja tutkin ja totesin, että semmoinen LS1 katedraaliportti, että se saattaisi mahtua siihen kohtaan, missä Buickin alkuperäisessä kannessa on sytytystulppa. Buickissahan pako- ja imukanavat on samalla puolella kantta ja vastakkaisella puolella on sytytystulpat. Että jos vahtaisikin sytytystulpan paikan sinne pakosarjan puolelle, pakokanavien puolelle ja imukanavat siirtää sytytystulppien paikalle. Siinä tilarajoitus tulee tietysti työntötangoista, jotka on siellä vierekkäin. Eli sen pitää mahtua niiden väliin se imukanava. Mutta semmoinen kapea LS1-tyylinen katedraaliportti saattaisi mahtuakin. Tietysti venttiilit täytyy olla pienemmät. Poraus on pienempi tässä suorassa kahdeksikossa. Ja on siinä monta muutakin muuttujaa. Mutta katsoin, että se on mahdollista. Ja sitä sitten ideointi lähti ja speksaaminen. Ja oikeastaan se sai uutta pontta sitten 2018 marraskuussa, kun mä vein sekä Puikin valurautakannen että sitten tämän LS1-moottorin kannen tonne Revision Techille, jossa Mikko Ahola sitten skannasi ne molemmat ja lähetti mulle STL-failit. Ne on semmoista bittimössöä, mutta sitä bittimössöä käyttäen pohjana, niin sitä mitoitusta ja kanavien paikkaa ja palotilan muotoa pystyy lähteä hakemaan. Sieltä bittimössöstä kuitenkin näkyy kannenpulttien paikat ja tämmöiset muut reunaehdot. Ja me määriteltiin se niin. Mulla oli siinä vaiheessa vielä ajatus, että tästä voisi tulla joku kaupallinen tuote, ehkä joku Bonneville suola-aavikko-kisa ja saattaisi semmoisen kannen ostaa. Ja mä ajattelin, että ei aleta keksimään pyörää uudelleen. Tarkoittaa, että ei tehdä kannen yläpuolisella nokkauksella olevaa sylinterikantta, vaan pidetään edelleen nokkaukselle ohkossa, eli työtotankomoottori. Ja ajattelin, että käytetään myös Puikin keinuvipuakselia. Ja sitten vielä, että kaikki venttiilit on suorassa rivissä ja vielä jopa pystyssä, niin kuin ne on Puikin suorassa kahdeksikossa. Ja se venttiilijärjestys tietysti nokkauksella ei enää saa. Niitä ei kukaan valmista. Niin mä ajattelin, että pidetään se niin, että se on kuitenkin alkuperäisellä nokkauksella tai siis hiotulla nokkauksella mahdollista tehdä. Eli pidetään se järjestys piip, eli pako, imu, imu, pako, pako.
imu, pako, näin. Eli niillä reunaehdoilla mennään. Ja sitten Kolanoksen Janne alkoi suunnitella sitä kantta muiden töiden ohessa. Ja lopulta 2019 marraskuussa hän sitten sai jyrsittyä tämmöisen yhden sylinterin mallin. Tämä on kuminauhoilla kiinni, koska tämä on tehty palikoista. Eli siinä meillä on nyt, niin päätettiin sitten myös käyttää näitä Ferrean venttiileitä, jotka oli jo hankittu tuohon rautakanteen. Päätettiin käyttää näitä. Ja hän jyrsi tämmöistä sikablokista, eli tämä on tämmöistä uretaaniblokkia, joka on tarkoitettu nimenomaan mallien valmistamiseen. Siellä on sitten se imukanava, siellä missä ennen oli syytystulppa. Ja täällä on sitten pakokanava ja syytystulppa samalla puolella. Nämä ei nyt sitten ole, niin kuin näette, tämä ei ole mikään LS1-mallin katedraaliportti, vaan nämä on ihan, tämä design sitten muuttui siinä pikkuhiljaa, jalostui asioiden edetessä. Tässä näkyy kannenpultin paikat ja työntötankojen paikat. Eli työntötankojen paikat on täällä imupuolella. Noin. Eli niiden väliin se kanava pitää mahtua. Tuossa on sitten kannenpultin paikka ja tuolla ja noin 2 muutakin isoa reikää. Mä en muista mitä nuo pikkureijät on. Mut näin. Ja tää on nyt sitten, hän saa jyrsittyä tämmöisen yhden sylinterin mallin. Nyt vielä esittelen tätä hiukan. Siinä näkyy tuo imukanava, vai näkyykö? Kyllä kai se näkyy. Noin. Tämä on tehty irtopalikoista sen takia, että hänellä oli silloin käytössä vain 3-akselinen työstökeskus, millä ei tämmöisiä kanavia pääse läpi asti jyrsimään. Siellä näkyy pakokanava. Ja tämä palotilahan on tämmöinen aika nykymoottorityyppinen sytytystulppa on asetettu lähelle pakoventtiiliä, koska jos moottori detonoi, niin se yleensä lähtee täältä, missä on kuuminta, eli pakoventtiilin läheltä. Se vähentää sitä riskiä, kun se liekkirintama lähtee täältä mahdollisimman läheltä pakoventtiiliä. Eli riski detonointiin. Sitten täällä on paljealue, niin kuin nykymoottorissa on. Ja kun mulla on tuossa 4-9 alakerrassa tasapään männät, niin tästä tulee hyvä kombinaatio. Noin. Eli tällä sitten lähdettiin tonne kansisetin virtauspenkkiin, jossa todettiin, että tähän virtaa aika mukavasti nämä, no niin, tämä hajoaa tähän tietenkin. Nämä istukat on ihan vaan tämmöiset alumiiniset insertit, jossa on pelkästään tämä 45 asteen istukakulma, eikä mitään muita kulmia. Et tiedettiin, että se ei ole tietysti mikään optimaalinen, mutta päästään niinku katsomaan suunnilleen, että mistä on kysymys. Ja mä laitan tuohon ruutuun sitten kuvan virtauskäyristä. Siellä näkyy, että siellä on imussa on semmoinen ihme dippi yhdessä kohtaa. Sitä ei tiedetä, mistä se johtui. Ja noi lukemat on tietysti LPS on liters per second, litraa sekunnissa. Ja ne numerot, kun kertoo 2,12, niin saadaan sitten CFM, eli 107,2 litraa kertaa 2,12 on 227 CFM. Ja sitten jos nuo litrat sekunnissa jakaa 1,835, niin saadaan sitten teho, mitä se imukanava, siis tämmöinen teoreettinen laskennallinen teho, mihin se imukanavan virtaus riittää. Nyt se nokkaakseli, Duttweilerin nokkaakseli, mikä mulla on, sen nosto, imunosto, mun omatekosilla 1,65 vipusuhteen rullakeinuilla. Se nosto on 0,54 tuumaa.
alkuperäisellä 1,5 vipusuhteella se olisi 0,49 tuumaa. Eli se on 0,54 tuumaa eli 13,7 milliä. Eli vaikka tuo nosto tai virtaus tsekattiin 15 millin venttiilinostolle asti, niin se todellisuudessa tulee jäämään siihen 13,7 milliin. Mutta silti se tuotti suunnilleen 447 hevosvoimaa, jossa laskennallinen imukanavan virtaukseen perustuva teho, mihin tällä designilla voisi yltää. Joo. Tässä vaiheessa oli vielä ideana, että tämä tehtäisiin valamalla se kansi, mutta siinä on vaan semmoinen juttu, että siinä on aika paljon haasteita. Kun alumiinivalu, se kutistuu noin 1,5% jäähtyessään, niin tarkoittaa, että tuommoinen 900 milliä pitkä kansi, kun se on jäähtynyt, se on 13, voi olla 13 milliä lyhyempi. Toisin sanoen, se pitäisi suunnitella sen 1,5% isommaksi. Sitten siinä olisi pitänyt tehdä valumuotit, olisi pitänyt tehdä imu- ja pakokanavalle omat kernalaatikot. Ja sitten ne vesitilat oli ajatus tehdä printtikernana, eli valuhiekkaa pystytään printtaamaan. Se tosi maksaa, se oli muistaakseni, oliko se 700 € per kerta, ja siihen paletille mahtuukaan, että olisi ehkä mahtunut 2 vesitilakernat. Mutta se printtikerna, niin se on sitten aina per valu, jolloin jos niitä tuli nyt harjoituskierroksia, niitä printtikernojakin tarvitaan paljon. Ja aina tämmöisessä pitkässä kannessa olisi ollut se haasteellista, että kuinka se valumuotti saadaan täyttymään. Sinne voi jäädä huokosia, se alumiini kutistuu, mutta sitten taas kun ne kernat ei kutistu, eli vesitilakernat ei kutistu, sinne jää luultavasti, voi jäädä tyhjiä kohtia ja aivan varmasti sinne jää jännityksiä. Ja aivan varmaa on, että ne kanavat ja muut paikat eivät ole sitten sen valun jäljiltä siellä, mihin ne suunniteltiin, vaan ne voi olla vähän sivussa. Eli siinä tulisi harjoituskierroksia väkisinkin, plus kaikki alkuvalmistelut. Ja kun vielä ajateltiin, että tässä ei ehkä nyt ole ihmeemmin kaupallista näkymää, niin sitten päädyttiin jättää se mietintämyssyyn, kunnes mä sitten keksin jossain vaiheessa, että kuinka tämä saadaan toteutettua ihan umpilankusta koneistamalla, eli billettinä. Mutta se on toisen videon aihe. Eli jatketaan taas seuraavalla videolla. Morjes.